ja sitten ajattelen sitä, kun me olimme yhdessä. Kuin silloin, kun sanoit tuntevasi sellaista onnea, että voisit kuolla. Kerroin itselleni, että oit oikea minulle, mutta tuntui niin yksinäiseltä yhtiössäsi. Mutta se oli rakkaus ja se on särky, jonka vielä muistan. Voit tulla riippuvaiseksi tietyn tyyppiseen surullisuuteen, kuin alistuminen loppuun, aina loppuun asti. Niinpä kun me löysimme sen, että emme voisi tehdä aistia. Kaivo, sinä sanoit, että voisimme kuitenkin olla kavereita, mutta minä tulen myöntämään, että olen iloinen, että se oli ohitse. Mutta sinun ei olisi tarvinnut leikata minua pois päältä, meikata ulos niin kuin mitään ei tapahtunut, ja että me emme olleet mitään, enkä minä edes tarvitse rakkauttasi, mutta sinä kohtelet minua kuin muukalaista ja se tuntuu niin karkealle. Sinun ei olisi tarvinnut toimia niin alhaisesti, passauttaa kavereitasi keräämään levysi ja sitten muuttamaan numerosi. Minä arvaan, että en tarvitse sitä kuitenkaan. Nyt olet vain joku, jonka tapasin tuntea.